Kävelen sillalla syysaamun usvassa. Naamakarvani keräävät kosteuden kuin aavikon kasvit. Silta ylittää ratapihalaakson, yhdistää tiet. Lähi- ja kaukoliikenteen junat kulkevat kiskoillaan allani. Purkavat ihmisrahtinsa laitureille, nielevät sisään uusia matkustajia. Paalutuskone junttaa terästä syvälle maahan. Betoniauton kärsä kohoaa korkeuksiin, laskee lastinsa valuprofiiliin. Siltapilari kovettuu kuoressaan. Alusrakenne syntyy vaiheittain. Päällysrakenteen valmistuessa Pasilan silta tuplaantuu. Työmiesten pieni keltakypäräinen joukko vaeltaa työpisteestä toiseen. Kallioperä tärähtelee räjäytysten voimasta. Kauha kuormaa ja kolahtaa kivi. Minä siirryn Länsi-Pasilan puolelle.